tässä vaan se puhe, että sanoo, että älkää välittäkö tästä, että minkä ihanen mä oon. Tai jo, että metrua ei mitään, vaan isä on. Mä oon ihan niin tullut. Se ei oo sitten nettiä. Sitä ei sanota niin. Joo. No niin joo. Oon koittanut haukkua, mutta kun en ikinä pysty katsomaan. Silleen. Mä katson nyt postia. Jaaha. Joo. Mutta mua ei oikeesti niinkin kiinnosta se, että jos mua haukutaan, mutta kun tää on ihan niinkö mulla ollaan ainakin tehty niin. Että kyllä mulla on hyvin menee suhteet. Joo. Mä oon tosiaan kohta kotona ja sitten niin mä näen tämmönen tie, missä mennään tämmöstä pitkin. Joo. Tämä sitten oli semmonen pyöräajelureissu. Joo. Näitä pyöräajelua voi tulla useamminkin. Jos mä vaikka menen kouluun, niin mitä järkeä siinä on kuvata. Mutta no, saa nähdä. Joo. Joo, tässä niin. No niin, nyt on joku toinen. Mä voin nyt vähän esitellä tätä pyörää. No. Ei oo, toiseen episodiin voisin laittaa. Mä ajan tän parkkia. Lopetan tän videon siihen. Ja piste. Noniin. Tilatkaa jos tykkäsitte tästä. Ja kommentoikaa jotakin. Mulla on kommentit päällä. Ja niin. Joo. Heippa.